Tervetuloa meidän pariin, me leikimme peikkoa. Siis ihan suomeksi sanottuna niinku tyyppi juoksee täällä ihan... Minun piti selittää se justiin. Tämä paska tässä on peikko ja meidän pitää juosta ympäri tätä rauniota ja tää peikko jahtaa meitä. No niin, aloitetaan. Eli peikko menee minne vaan ja me mennään sitten täällä myös. 5, 4, 3, 2, 1, alko! Peikko! Peikko! On tää peikko kyllä aika pelottava. Peikko! Peikko! Siinä oli tämänkertainen peikkoleikki, mutta me palaamme uudestaan.